Onko se päällä? Me voitettiin se Uneton 4-8 kilpailu! No, mä olin siitä aluksi tosi innoissaan. Olihan se silleen hieno juttu. Se mikä mua eniten ihmetyttää on siis se, että mä voitin sen parhaan naisnäyttelijän palkinnon, koska en mä oo sillain niinku ikihirveesti näytellyt. Paitsi kerran mä olin kyllä meidän koulunäytelmässä Mänty. Siis silloin kun meistä alettiin tekemään tätä dokumenttia, niin ihmisethän oli sitä mieltä, että minä olen tosi luonteva kameran edessä. Moi! Mä oon Pekka. Että siltä pohjalta olisi voinut tietysti miettiä sitä, no kaiken näköistä. Pekka oli kyllä vähän nyreissään. Eihän mä oon nainen. Miten mä olisin voinut olla niin kuin naisnäyttelijä palkintoa saamassa? Aika moni sukulainen esimerkiksi niin soitti ja oli silleen, että no onneksi olkoon nyt Pirjo. Pirjo on niin sanotusti vähän innoissaan. Ja se näyttelijä juttu vähän kilahti hattuun. Sitten se rupesi oikeasti katsomaan ihan repeatillä sitä vanhaa koulunäytelmää videolta, missä se on se Mänty. Perittiin ihan läppä. Ohjelma-avustajia vaan niinku se. Oota, mä soitan sulle ihan kohta. Anteeksi, voinko mä auttaa? Onko se elokuvapaikka täällä? Mikä tää on? Mikä tää on? Se on mun koulunäytelmä. VHS:llä. Joo, on se tuolla. Oikein paljon onnea vaan, se on ammattilaispaikka kuitenkin. Sitten se vaan yksi ilta meni ohi. Me ollaan nyt yritetty sillä pitää aika matalaa profiilia, koska ei me haluta sillä että tää muuttaa meitä. Helsingin Sanomat, valtakunnan päämedia. No siis julkisuus ei vaikuta mun elämään niinku mitenkään. Mä oon semmonen jalat maassa tyyppi. Me ollaan internetissä. Se on tätä päivää.